mulle tärkeä työ on sellainen, mitä tehdessä on hauskaa ja koko ryhmällä, työryhmällä on paljon tekemistä. Ja siinä on tuo lasibonsai, siinä kaikki pääsee osallistumaan siihen tekemiseen. Mulla on tässä nyt tällainen lehmätyyppi, millä ei ole nimeä vielä, mutta se on osa tällaista teossarjaa, mitkä on niin kuin eläinten vallankumous, mitkä on vähän sarjakuvamaisia haamoja. Taiteen tekeminen ja yrittäjyys sopii erittäin hyvin yhteen, koska niissä molemmissa tarvitaan samoja ominaisuuksia, eli sellaista rohkeutta ja heittäytymistä. No, lasitaiteilijana mä haluaisin viedä omaa taiteellista työskentelyä eteenpäin, ja myös tämä kylän kohtalo ja tulevaisuus kiinnostaa kovasti ja haluan kehittää kylääkin.